Ensimmäisen liikkeen tarkoituksena on reenata jalkoja. Voit keventää liikettä käyttämällä käsiäsi. Vaikeampi variaatio on kehonpainolla. Pidä katse edessä ja kädet suorana, jotta tasapaino riittää. Seuraavana liikkeenä toimii punnerus. Helpoin variaatio on seinää vasten. Laita kädet seinää vasten noin hartian leveydellä ja kosketa otsaa seinään. Seuraava vaikeustaso on polvilleen punnerus. Periaate on sama, mutta tällä kertaa olet lattialla polvillaan. Vaikein variaatio on perinteinen punnerus. Tässä sinulla on jalat suorana. Kolmantena liikkeenä toimii kulmasoutu. Tätä voit tehdä ilman painoja tai painojen kanssa. Kyyristäydy eteen, tuo kädet alas ja kosketa rintaa tai kylkeä. Tässä liikkeessä voit käyttää melkein mitä tahansa lisää painoa. Neljäntenä liikkeenä toimii romanialainen maastoveto. Tässä liikkeessä pidät selkäsi suorassa, tuot takamuksesi taaksepäin ja kosket käsilläsi säärien puolta väliä. Viimeisenä liikkeenä on jalan korotus maaten. Tässä liikkeessä nostat jalat suoraan ylöspäin samalla kun makaat selälläsi lattialla. Haastavampi variaatio on kantapäiden kosketus. Tässä nouset siten, että yrität koskettaa sormenpäälläsi kantapäitä.